Ja kuten mä oon tässä jo aikaisemmin sanonut, niin yksi tärkeä osa tästä troubleshooterin työstä on tää siisteyden katsominen ja katsoa, että paikat on siisteinä ja kutsua siivoojat paikalle, jos tarvitaan. Nyt tää sali vaikuttaa aika siistiltä, että me ollaan tässä just käyty varmistamassa tää auditorion puoli, mutta olisittepa nähneet eilisen anime-illan jäljiltä, niin kyllä sotku oli sanoin kuvaamaton, että sellaista huolimattomuutta täällä vaan tapahtuu. Mutta sen takiahan me ollaan täällä. Siksi tätä työtä tehdään. Tällainen kyltti tässä. Tänne on niin... Tänne... Hyvä päivää. Anteeksi, voisitko te ottaa kenties lausunnon tästä kenttiohjelmasta? Siis meillähän ei ole mitään kenttiohjelmaa. Poikkisen. Ei ole kenttiohjelmaa. No tässä on tää alue meillä täällä, jossa paljolti teinit oleilee varsinkin yöaikaa. Että tää on aika hankalaa aluetta tää Roteconissa vartioida. Et me ollaan niinku tänne joudutaan partiot kyllä tulee isommalla määrällä aina. Tässä on näillä kallioilla yleensä huomattavan paljon nuorta asujaimistoa ja ihan paikallisesta naperosta lähtien. Niillähän on omat alueensa tuolla Ostarin toisella puolella, mutta niitä aina silloin tällöin eksyy tännekin päin. Eiköhän me lähdetä jatkamaan kierrosta. 10574 nousee ajoneuvoon. Joo, tää autopartiointi on tärkeää tässä toimessa, että me lähdetään tästä tarkastamaan nämä lähialueet autolla ja samalla käydään tuossa smökki vartioimassa, että siellä on kaikki ihan hyvin. Että smökkihän kuuluu meidän alueisiin, että se on vaan tommonen vähän ääreisalue. Et se on vähän kauempana tästä muusta alueesta, niin se pitää autopartiolla mielellään kattoa läpi. Joo, ja silloin tällä asiakkailla on hirveä tarve pyrkiä pakenemaan troubleshootereita. Auto on siitä kätevä, että sillä ne saa ajettua kiinni hyvin nopeasti. Tässä voi samalla tarkastaa nämä seudut taas tälleen autosta käsin, että tässähän on näitä kuuluisia paikkoja, missä käy nämä nuoremmat asiakkaat useasti. Sellaiset löytyy isoja määriä useasti täältä alkoholia nauttimassa. Tää on hirveän kätevä tapa, että samalla jos ne yrittää juosta, niin autolla pääsee perään. Sitten toinen nousee autosta ja toinen pitää moottorin päällä ja valmiina lähtemään. Samalla me myös nähdään nämä liikkujat tässä smökin ja dipolin välillä, että me voidaan katsoa, että kuinka niilläkin sujuu, ettei tässä ole mitään onnettomuuksia käynyt tai muuta. Et nyt me aletaan saapua tänne smökille, että kuten huomasitte, niin tää matka on aika pitkä. Koodi 27 ohitte, JMT3 on taas rauhallinen. Hyvä. Joo. Tässä nyt on tää smökin parkkipaikka, niin me jätetään tää ajoneuvo tähän ja mennään tarkastaa toi smökki tuolla oikealla. Joo, tässä työssä on mennyt sitä partiovuoro tällä kertaa loppu, niin ehkä tässä niinku ärsyttävin homma tässä työssä, että jos jotain huonoa pitää etsiä, on tää raporttien kirjoittaminen. Me ollaan nyt tässä troubleshootereiden toimistotilassa kirjoittamassa näitä raportteja näistä 73 ja parista muusta jutusta, mikä tässä vuoron aikana oli. 87 raportti on yhtä tuskaa. Siinä pitää ottaa kaikilta asiakkailta nimi ylös, sosiaaliturvatunnus. Joo. Ne pitää kaikki kirjata, täytyy verrata rekistereihin. Siinä menee yleensä niin kuin vuorosta hukkaa monta 10 minuuttia parhaissa tapauksissa. Silloin ei olla tuolla kadulla palvelemassa asiakasta. Tähän menee aivan liikaa aikaa. Tää kaikkikin on vaan niinku tästä, me ollaan jo sanottu, niin tää meidän vastainen kampanja tästä nykyistä löysästä linjasta johtuu. Tää raportoinnin määrä. Paperisaastetakin syntyy hirvittäviä määriä, että ne määrät printtejä mitä me otetaan, niin ne kyllä niinku vuorossa välillä pääsee 100 liuskaankin. Että joo.
kahvia. Mennään kahville. Monet luulee tosissaan, että troubleshooterin työ loppui siinä vaiheessa, kun vuoro on ohi, mutta nyt kello on jo yli puolen yö ja kuten me aiemmin täällä vähän pelättiin, niin tilanne alkaa olla todella hektinen. Me ollaan jouduttu nyt siitä huolimatta, että me ei olla vuorossa, niin me ollaan jouduttu jähteettäneen nyt partioon. Nyt tää on erittäin entistäkin vaarallisempaa, koska meillä ei ole nyt edes radiopuhelimia täällä mukana. Meillä on vaan tää taskulamppu, meillä on nämä liivit ja meillä on meidän auktoriteetti. Ja täytyy toki muistaa meidän koulutus. Nyt me ollaan tässä tultu tutkimaan tätä ympäröivää aluetta. Täällä usein tällä alueella tapahtuu erilaisia järjestyshäiriöitä. Että tuo partiotoverini jo tutkiikin vaan taskulampun valossa, ettei tänne lähistölle ole jäänyt ketään esimerkiksi juopottelemaan tai tekemään muuta, mikä ei ole sallittua alueella. Tää on nyt osa tätä yöllistä ulkokierrosta, jota täällä joudutaan vetämään koko ajan ympäriinsä. Ja tää on se juttu, joka ne jalat tappaa. Ai vittu taas. Taas yksi, saatana. Joo, just tällaista tää taas täällä on, että näissä tuulikaapeissa ei saa nukkua, tää on niinku ihmishenkiä vaarassa. Tää on paloturvallisuus uloskäynti ja tässä ei saa missään nimessä nukkua. Otetaan pois. Siirrytään pois sieltä tuulikaapista. Ota ne tavaras mukaan. Otan ne lasit kanssa. Kengät, Hoppi. kaikkiko nyt? No joo. No niin, et mitään tänne paloiksi tiedätä. Sama. Täällä käy aivan liian usein, että siitä huolimatta, että me ollaan kiinnitetty tänne tämmönen lappukin, josta pitäisi luulla sisälukutaitoisten osaavan lukea, niin eipä onnistu, ei. Se on näillä nykyisillä nuorilla, niillä on tarpeena rikkoa auktoriteetteja, ne ei kunnioita pienintäkään tekstiä, vaikka se olisi selvällä suomen kielellä. Ja sitten taas jos ajatellaan, että jos täällä olisi syttynyt tulipalo ja ihmiset ei olisi päässyt tosta ovesta läpi tämän nukkujan takia, niin ketä siinä olisi syytetty, kysy vaan, kun monta ihmistä olisi taas kuollut sen takia. Kyllähän sen kaikki tietää, että syyhän olisi kuitenkin tullut troubleshootereille. Siinähän on tätä työn rankkuutta kyllä kanssa aika paljolti. Lisää määrärahoja troubleshootereille. Vittu! Pysähdy! Sä oot troubleshooter! Tässä me otettiin kiinni taas tässä tilanteessa tämmönen pahamainen Ropekon juoppo. Se oli taas tuolla Kon-alueella juomassa viinoja ja yritti olla piilossa. Monta kertaa on jo sanottu, tällä kertaa me varmaan lopulta poistetaan ranneke. Nyt kun tilanne on taas ohi ja tältä häiriköltä on poistettu ranneke, niin me palattiin taas tänne Konin sykkivään hermokeskukseen TS-tukikohtaan. Tänne meillä on tapana kerääntyä aina vuorojen välillä ja täältä me saadaan tietää, mitä meidän pitäisi tehdä seuraavaksi, mitä Konissa tällä hetkellä tapahtuu ja mitä täällä pitäisi tapahtua. Tilanne on juuri nyt aika hektinen, niin enpä usko, että joudumme enää kauaa odottamaan. You gonna do? Yeah. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you